No niin, Smuvex tässä taas, terve, tervetuloa tämän videon pariin. Nyt ollaan sitten meidän kaukaisimmalla pellolla, eli täällä Lauroolassa, ja oltaas hukkakauroilla. Multa on pyydetty lisää videota tältä vuodelta hukkakauroilta, ja tää on nyt viimeisiä sitten ensimmäisen kierroksen kiertelyitä, ja tämän jälkeen ei enää tänä vuonna hukkakauravideota tule, mutta nyt mennään. Mä oon ollut täällä jo kerran, tässä on siis kaksi palaa, mitkä kierretään. Niin, toisesta löytyi aika juukelisti sieltä pienestä, ja tästä isommasta löytyi oikeastaan vielä enemmän ojan reunaa. Siinä meni niin kauan, että yhdessä illassa ei saanut, niin nyt sitten toista iltaa toivottavasti nyt saataisiin tämä loppuun. Niin. Tänne on kuitenkin se 14 kilsaa suuntaan, no okei, 12 taitaa olla suuntaansa, niin ei tulisi sitten niin paljon ylimääräistä ajoa. Niin. Ei muuta kuin let's mennään. Mulla on iso tommonen jätesäkki taskussa, no on tätä kestäviä jätesäkkiä. Ja mennään tänne. Tää on tosiaan ohrapelto. Joo, tämäkin on tosiaan jo kerran niinku kierretty. Mutta niinku ympäriinsä. Mutta kierretään vielä niinku toisen kerran ihan vaan varmuudeksi, koska siitä oli niin paljon ja siinä on varmasti jäänyt ainakin sitten tuolla. Tuossa on niinku välis menee oja, joka erottaa näin kaksi lohkoa, mutta tää on yksi yhteinen lohko, tää on niinku kylvetty yhteen tuo niinku silta. Niin tää on käytännössä yhtä samaa peltoa. Se toinen puoli sieltä on kierretty kokonansa ja normikaura otetaan pois, kun kerran huomattiin. Ja sattuu olen siinä sopivasti. Sen mä tiedän, että yhdessä näistä ainakin niin kuin näkyy vielä kuitenkin hukkakauraa. Siis varmasti saadaan tälle videolle edes jonkin verran löytymään, mutta että kuinka paljon, niin se on sitten eri asia. Mä menen tähän nyt semilujaan just tosiaan sen takia, kun tää on tästä niin kuin kerran menty ja tosiaan viimeisimpiä kylvejä, niin tää on tällaista semilyhyttä tää kasvusta. Tää on niin kuin aika paljon lyhkäisempää kuin muualla. Tää on itse just viimeinen kylvö, taisi olla tänään, jos oikein muistan. Varmaan tuossa seuraavassa jäljessä sitten niitä oli. Joo, tuolla näkyy semmonen pesäke. Mutta se mennään sitten sieltä myöhemmin. Se mennään siitä sitten myöhemmin, kun nyt vaan saa tässä illan aikana kaikki. Tuossakin on yksi. Nyt saadaan sitten jo videolle. Ottamatta siinä on kaksi. Ja nämä on tosiaan semmoisia nämä hukkakaudat, että ne on niinku viihtyy kavereiden seurassa, jos niin voisi sanoa. Ja se edellinen video oli ehkä enemmän sellainen opetusvideo. Tämä on nyt vaan tällaista enemmän random pälpätystä ja tällaista tämä video. Että mulla nyt ei ole oikein mitään virallisia puheenaiheita, sen mä vaan voin sanoa, että kävinkö mä viime kerralla tässä? En tiedä. Mutta että muitakin videoita on tulossa. Vauhtia, jolta on tulossa koosta videota. Ja mä en itse asiassa tiedä, mihin on järjestetty. Mulla on nyt kolme videoa tulossa pääkanavalle. Ja tää näistä viimeisin, mitä mä kuvaan, mutta mä en tiedä, onko tää silti ensimmäinen, joka näistä julkaistaan. Mun nyt vähän tossa pikkuprojektia niin sanotusti. Sen semmoista. Mutta kerätähän ne sieltä näin juuri neensä kitketähän. Se on hyvä mennä tätä kortta pitkin hyvin. Taikka toisella kerralla pidä korden yläosasta ja mennä vähän toisella kerralla sitten kortta pitkin. Ja tuonne pohjalle asti ja sitten nypetään hitaasti. Hitaasti niin kuin vedetään kummallakin kädellä. Tai joissain tapauksissa, kun niitä on oikein paljon, niin mä paljolti yhdellä kädellä ja toisessa kädessä pidän, niin sitä äänestä puskaa. Jos ei ne ole niin kuin oikein keltaisia, että ne niin kuin pian jo pudottaa. Ja tosiaan tällainen semi-iso jätesäkki, mä nyt en muista litratilavuutta, mutta nämä on hyviä nämä tällaiset. Tällaiset, että mahtuu paljon ja sitten on kestäviä, noi kauppasäkit, kauppapussit siis, niin ne on vähän semmosia. Ne on vähän semmosia, että ne ei niin kestä. Eli tuonne toiselle puolelle me ei nyt mennä. Siellä ollaan oltu.
tosiaan tästä, etenkin oikealla puolella löytyy kyllä tosi paljon. Siinä tuossakin on jäänyt yksi, sitten tuolla seuraavalla jäljellä, vai onko ne aika lailla puolessa välissä, niin näin niitä vaan sitten, onko tuossakin jäänyt. Siis tämä on tällaista, että tämänkin takia näitä niinku kerätään sitten niinku toista kertaa, että alkaisi olla jo semi kiirus, kun nuo ensimmäiset kylvet taas alkaa suorastaan olla jo niin valmiita, että alkaa olla sille toiselle kierrokselle jo aika kiirus näitä hukkakauria kiertää, niin sanoisinko, että tämä on vähän semmoista hommaa, että ei ole oikein mieltä ylentävää, että sitten kun, siis joo, jos ei näitä löydä, niin se on sikäli oikeinkin kiva, mutta sitten alkaa epäillä itseä, että onko mä nyt kattonut kunnolla, että kun ei löydy, se nyt kun löytyy, niin tää on taas vähän tämmöstä, oi nyt mä vedin liian nopeaa, niin sitten, mutta mä sain tuolta juuresta kiinni, että siinä jäi tällainen pieni pala, se katkes tuosta, mä vedin tyyliin tosta kohtaa, vaikka mä vedin ihan nätysti, niin jos kun ne vaan katkia, yleensä ne katkeaa sitten, että tuossa on tuo ennäs solmun kohta, vai miksikä noita sanotahan, niin siitä kohtaa sitten pitkäs katketa. Tuolla ainakin näkyy jotain. Tulee paljon jätettyä nykyään, kun mulla on joskus meinannut jopa kadota pussiin. Mä oon jättänyt pussiin johonkin niin kuin tällaiseen väliin ja sitten sitä ei ole meinannut millään löytänyt. Se on ollut sellaisia pienempiä kauppapussia, mutta tuo jätesäkki nyt ei sikäli niin helposti katoa, mutta jättää, jos sen niin kuin jättää niin sanotusti johonkin, niin ruiskutusurahan, koska sieltä sen sitten niin kuin löytää. Meillähän on tosiaan 21 metrinen ruisku. Tässä oli jossain. Ainakin tuolla kauempana. Enkä tässä kohtaa ollut enempää kuin tämä yksi. Joskus sitten tässä tulee NS-sokeus, että pitää sitten vähän katsoa. Sille on muitakin hienoja nimiä, mutta semmonen, että yhtäkkiä ei sitten näykään enempää, niin pitää muistaa katsella vähän ympärilleensä. Ja tässäkin näin, kun sitten täällä liikutaan täällä kasvustossa, niin katsoa vähän, ettei tallu sitten, kun on enemmänkin hukkakauraa, niin ettei tallu sitten hukkakauraa, että vaikka sä oot menossa, niin kuin vaikka tuolla näkyy paljon, niin kun kävellään sinne, niin ei vahdata sinne liikaa, vaan katsotaan tätä matkaa tässä niin kuin suoraan edessä, ettei vaan sitten kävellä yli hukkakaurojen. Ja näin niin kuin joutuu vetämään yhdellä kädellä, niin sitten se on paljon varovammin pitää tehdä, kun toisessa kädessä kerätään kimppua niin sanotusti, niin nyt näitä tänne pitää. Tänne nytkin oli kyllä tarkoitus laittaa hukka-aineet, mutta hukka-aineet. Hukkakauran myrkkykö se nyt sitten? Puumaakone oli ja aksialia vai miten niiden nimet oli, mutta ei sitten laitettu, kun ajateltiin, että sitten ei sovi oikein jäädäkään ruiskuun, kun tämä on viimeinen ohrama, sen jälkeen mentäisiin kauraan ruiskuttaa. Ja siinä on sitten vähän semmoista, niin ei sitten tänne ei sitten laitettu, mutta olisi kyllä saanut laittaa. Heinäsirkka. Tuosta. Noin, sitten kun näitä on enemmän kuin yksi, niin näistä voi ottaa kummastakin niin kuin tässä tapauksessa, kun oli kaksi, niin kummastakin kiinni ja sitten saa paremman otteen niistä, niin saa helpommin lähtemään sitten juurineensa. Kerätään täältä tällaista kukkakimppua. Ja tosiaan hidas veto, niin sitten lähtee paremmin sieltä juurineensa. Jos kyllä nyt vaan katkiaa ja näin, sille ei nyt sikäli mahda mitään. Saa nähdä, kuinka me saadaan tää tänään valmiiksi. Tässä on kummaskin järjestys yllättävän paljon. Mitenkä täällä on näin paljon? Me on nyt todettu, niin kuin tänä vuonna on aikamoinen hukkakauravuosi nyt yllättävästi. Niitä on niin kuin siellä sellaisessa paikoissa, mihin ne sitten ei oikein ennen ollut. Tää on vähän tällainen. Ensi vuonna ehdottomasti pitää laittaa, ettei sitten. Ei sitten niitä olisi kerättäväksi asti. Niin kyllä toiminut ainakin meillä niin kyllä siis tosi hyvin noi aineet sitten, kun niillä on näitä torjuttu, näitä hukkakauraa, niin ne on toiminut kyllä hyvin. Nyt me ollaan jo oikeasti tässä seuraavassa jäljessä. Näissä kai siellä se on.
Niin, se on sitä hukkakauraa. No joo, mennään takas tonne. Me oltais voitu kiertääkin tuolta, mutta mennään näin ja katsotaan tässä samalla. Tää on vähän tällaista, että tähän nyt tulee vähän satotappia, kun täällä kävellään, mutta tää on määrällisesti silleen semipientä. Kato heinäsirkka tossa. Heippa! Heippa! En tiedä, ei varmaan yhtään näy sillä action-kaverilla. Mennään lähemmän, se pomppaa mun naamalle, kato. Varmaan näkyy. Joo, ei kiusata sitä. Ei kiusata sitä, mutta mä halusin vaan näyttää sen teille. Mutta ei kiusata sitä. Kuuluu luontoon. Se. No joo, koitetaan. Voi niin, jaa, tässäkin on jäänyt näin. Ja tosiaan näitä jää semmin varmasti. Silloin kun näitä on aivan jukelin paljon, niin sitten se näitä jää tosi helposti. Samoin sitten kun kaurapellolta, niin ne on tosi vaikea sieltä niinku saada kaikki. Ja sama homma etenkin, jos niitä on paljon, mutta melkein muutenkin, niin kaurapellolle niitä jää sitten vielä paljon herkemmin. Varmaankin pyörtää, mutta on niin lämmintä. Kello on kuitenkin yli 7 illalla. Anteeksi mikrofonin ääni, jos kuuluu hirviä. Kello on kuitenkin yli 7 illalla. Täällä on vieläkin joku ihan reilusti päälle 20 astetta. Ja Suomen kisa on harvoin tällainen. Et ei sikäli pitäisi valittaa, mut. Kun täällä yrittää tehdä niin kuin tällaista työtä, niin ja se olisi aika kiva silleen keskittyäkin sitten, niin tuo lämpö aiheuttaa noin parmakki on oikein villillä päällä, niin ei kiva juttu. Hyvä kun näitä löytyy täältä. Oli hyvä niin kun idea, että kiertää tämän uudestansa, kun näitä oli tässä siis oikeasti tosi paljon. Mulla tuli tällainen ihan täyteen. Toki tuoltakin löytyi jonkin verran, semmoinen vähän päälle ehkä puolet sekistä ehkä tuolta. Ja se on pienempi pala kuin tämä. Mut sitten tästä yhdestä ruiskutusjäljestä tästä kohtaa loput. Siis tästä löytyi aivan sanan paljon. Jaaha, sitten niitä löytyy lisää. Ja tuolla kauempana. Lähdinköhän mä tänne liian myöhään? Mä ajattelin, siinä on niin kuuma, että mä nyt ennemmin lähde tänne ja sitten ei ole kyllä yhtään kiva, jos tänne pitää tulla vielä kerran. Että käytännössä tässä nyt yrittää vähän niin kuin vauhdilla, mutta kun tässä on semmoinen tietty nopeus, että tässä ei nopeampaa saa hoidettua, kun sitten niitä jää. Totta kai näitä on niin kuin viime vuonna pakko olla jäänyt ja siis kun niitä on niin paljon. Mut nää on toki semmosia, että kun nää voi 10 vuoden päästä vielä sitten itää, jos niitä on jonain vuonna jäänyt, niin sitten kun on tällainen hyvä vuosi, niin sittenhän niitä itää. Sopiva kosteus, sopivat kaikki, niin kyllähän ne tykkää. Mihinä mä näin? Tuolla ainakin. Tuossa lähempänäkin. Tätä mä muistan, että tässä lähempänäkin oli. Sitten katsotaan tää, tosiaan kun kävellään tänne. Katsotaan siitä tuosta ja näin. Lisää on. Vaikka kuinka paljon. Tuntuu hullulta, kuinka niitä on voinut jäädä näin paljon, vaikka mä katoin hyvin. Mutta kun niitä vaan oli oikeesti, mä sain koko ajan pomppia sen, mihin ne sattuu. Että tässä on oikein kunnolla niin kuin silleen tasaisesti mentyä, kun mun piti olla niin paljon tuolla. Ja sitten mä tulin välillä tänne ja sitten sai tästä välistä ottaa ja sitten sai tästäkin ottaa. Ja tää on. Joskus tää on tällaista. Mä oon vähän häiritty, että eihän tuonnekin on voinut jäädä. No joo, mutta tässä on nyt. Otetaan nyt näitä, kun näitä on tässä näkyvillä. Varma miehnyt sieltä pörräämästä. Mä laitoin kyllä offia. Se toimi yllättävän hyvin tuo hyttysmyrkky noihin paarmoihinkin. Onpa siinä iso leppäpirkko. Ei tuo. Se syö siinä oikein jotain. Eipä syökkää, kun se oli toisinpäin. Se oli sen persi. Sillä on siivet. No persi ja persi. Mä en tiedä oikein mitenkä nuo, mutta niinku
Se oli siipiä levittämä. Mä ajattelin, että se syö. Mutta se on niinku siivet siitä aukesta. Onko se niinku laskeutunut justiinsa vai onko se valmiina lähtöön, kun mä tulin siihen? Vai se on jotain sellaista mahdollisesti. Mutta jätetään tästä komia kukkakimppuja viereen äireelle, jotta hyvää syntymäpäivää. Ei vaan, mutta näin. Tällaista hommaa tämä on. Onneksi sikäli niin komia keliä, vähän onneksi tuuloa, että se auttaa myös paljon, ettei noita parmoja niin on. Mutta mä sanoisin, että kyllä tuo hyttysohvi, mitä mä oon laittanut, se on kyllä kans auttaa noihin parmoihin aika hyvin, mutta kyllä ei tuo silti vähän meinaa pörräällä. Ja tällä kertaa mä en laittanut hirvikärpäismyrkkyä. Tämä on semmoinen paikka, että tää on tosi paljon yleensä hirvikärpäisiä, kun on hukkakauri olla, että toivottavasti tein oikean päätöksen. Tuokin tuolla kun näkyy, niin mä käyn kyllä ottaa. Se on niin pieni, että se ihan katoaa, jos mä menen välillä hakemahan pussiakin lähemmän. Ja tuo kyllä muuten katuaa. No, nuo kaksi näkyy, se on siinä jäljen. Joo, ja siinä keskelläkin on. Tässä katsoa nyt tämä, että saa sen pussin kanssa vaan niinku tulla tähän, tai säkin, jätesäkin. Näitä löytyy enemmän kuin tarpeeksi. Tämä on tämä, että mä saan tosiaan tämän kierrettyä nyt niinku tänä iltana, että ei menisi liian myöhälle. Joo. Vähän puristelen noita rapoja tuossa, mutta sekään ei ole hyvä oikein, että jos niitä juuriakaan lähtee, niin saa vähän varovasti olla. Tänne oikein niitä pussiin voi laittaa vähän mitenkä päin vaan. Jotenkin tässä kun ne on näin vihreitä, mutta vähän silti varoa, miten laittaa. Sillä nyt ei kuitenkaan riko, että vaikka tääkin nyt on tällainen jätessäkin aika kestävä, niin ei tääkään mitään hulluja kestä. Että vähän silti, ettei jää vaan hinkkaa tätä pussia puhki. Pussia puhki sitten, niin Mikä on niin hassusti? Mä kyllä tuumasin, että jos iskä nyt olisi vaan kerinnyt, että olisi tullut iskän kanssa tänne, mutta kun silloin tosiaan niin paljon nevakiirehiä ja näin, niin no itse asiassa nyt ne on tuolla mökillä lomailemassa nyt, niin No iskä, no mä oon tänä vuonna tosiaan kaikki kiertänyt. Että tää on mun homma. En mä tiedä kumpikaan tästä tykkää, mutta tää on vähän pakko tehdä sitten, kun näitä täällä on eikä oo ruiskutettu. Että se on vähän semmoista. Onkohan tuo hukkakaura? Tuo näkyy kauran näköinen, mutta mä oon vähän epäillyt, että se on hukkakaura, kun tähän näitä on. Ja sehän se. Sitten otetaan pois ja ne on niin kuin näkyy, niin niissä on tuollaisia ennäs vihneitä ripsiä tuossa päässä ja ne on muutenkin vähän tommosia harvempia kuin peruskaan. Voi tuolla seuraavallakin on noin paljon, voi paskaa. En tiedä, vähän jänskättää, että nyt tuli liian myöhään ja ei kerkiä näitä sitten nyt tänään täältä saada. Ei muuta kuin koko ajan meno päällä, niin ehkä me saadaan. Tai ehkä mä saan, ettehän te täällä oo. Oishan se kiva, kun oisitte auttamassa, mutta on tällaista. Oi ja paska meni poikki. Tässä on kyllä muutenkin, tää tosiaan täällä auta liikaa alkaa sieltä. Sitten ehkä niitä voisi tuolta yrittää etsiä noita. Mitä meni poikki justiinsa, kun jos näitä on niinku täällä tosi vähän, mutta sitten kun näitä on paljon, niin se nyt tietää, että näitä on niinku muutenkin täällä. Ei se nyt ole siitä yhdestä kiinni, että yksi meni poikki, että sinne ei jäänyt kuitenkaan kuin vähän tai varten. Ja voihan siellä olla, että sinne jää pieni alku. Miten tässäkin kohta on näin paljon? Ei, että mä en. Mä vähän epäilen, että mä en saa näitä kulkaas tänäänkään. Ei tänne on sitten tänään voinut ennemmin tulla. Se on näin. Tää on vaan yksinkertaisesti ollut niin kuuma.
on normikaura, mutta otetaan pois. Näkee niinku vähän normikauraa ja nuotten eroa, niin väriero ja paljon kaikkea muuta. Aivan erinäköistä. No kun mä jossain lomakohteissa, niin näitä on aivan villinä siellä ajatellaan, että nämä on komeita kukkaisia, mutta ei olekaan, mutta on vaan vähän helppoja. Näitä olisi niin helppo kyllä viljellä, että olisi kyllä kätevää. Ei paljon tarvisi töitä niiden eteen tehdä. Ei tarvisi kylvää ja riippuu toki mihin kaikkaan olisi pui, että jos oikein varhain pui, niin ehkä ne joutuisi vähän kylvämään, mutta milläs tällaisia kuivaiskaan, kun ne on niin kevyitä, että siemenet ei paina niinku mitään. Etenkään sitten, kun ne on tuleutuneita ja sen takia ne leviää niin hyvin, kun ne ei paina oikein mitään. Sitten eläimekin voi levittää ja se on sellaista. Aivan niin kuin olisi mennyt poikki, mutta aika hyvin sieltä tuli. Joo, saa nähdä kuinka käy nyt tämän vuoden kanssa. Tässä on nyt niin paljon kiireitä, mulla on tulos ensi kuu tulee olemaan meikäläisellä niin juukelinkiiruuden ja jos näitä hyviä kelejä on, niin iskäkin on nevalla tosi paljon ja tässä saada tää ensimmäinen grinkikin valmiiksi ja kohta on tosiaan kiire seuraavalla hukkakauraringillä, että kuinka meidän käy näiden hukkakaurojen kanssa. Että. Se nyt tietää jo, että kun niitä tosiaan pakostikin jää tänne, niin tekee semmosen, että tästä ei ota ainakaan semmoista niinku kylvettävää siementä tai niinku kylvösiementä. Kylvön siementä täältä ei kyllä oteta, että ei ole järkeä siinä. Se oli meikäläisen puhelin se. Mutta joo. Yleensä mitä mä teen näissä hommissa, niin mulla on vielä muuten semmonenkin, että mulla on musiikit päällä kuulokkeista ja että näin kun mä yksin oon. Toki joskus mulla on semmonen pikku kaiutinki tai jotain tällaista, että saa vähän eloa tähän touhuun niin sanotusti ja vähän parempaa mieltä ja meininkiä. Mutta nyt toki kun mä jutustelen teille, niin tää ajaa nyt vähän niinku samaa asiaa niin kuin mulla olisi musaiikit, mutta nyt mä en edes ottanut mitään kuulokkeja, että että sais sitten kun mä videon lopetan, niin koitetaan, onko nyt tehdä vähän pidempää videoa, niin tää on niinku mulle parempi tai mukavampi, koska sitä mä en harrasta, että jos kamera ei kuvaa, niin mä en itsekseni kyllä jutustele. Näin kun mä tiedän, että siellä on joku, joka niinku oikeasti voi niinku katsoakin tämän, niin homma on eri. Miten näitä on näin paljon? Se mua vaan ihmetyttää. Tässäkin jää nyt montako näitä. Mä varmastikin tuun kävelemään ylikeitä. Niinku. Anteeksi nyt, kun mä valitan näiden kaa. Mutta mä sanoisin, että jos tekin olette näitä näin paljon kerännyt kuin mitä minäkin olen jo tähänkin ikään asti, niin jos näissä oikeasti saisi tosiaan euron per hukkakaura, mitä mä oon kerännyt, niin mä olisin oikeasti rikas. Niin kuin jos lasketaan euro per yksi niin pää niin sanotusti. Niin oi että, meitsi olisi rikas kuin kroisos. Mutta en ole niin rikas. Elikkä tietää, että en ole, tai siis olen löytänyt näitä aivan juukelisti siis elämäni aikana ja kerännyt, että tää tulo aivan siis mulla on niinku selkärangasta, että sikäli tää nyt ei niin tarvi keskittyä, kun tää on niinku tällaista aivan automaatiota suorastansa, mutta ei oo kivaa semmoista automaatiota. Tähän saisi olla. Mun yksi kerta oltiin yhteydessä tuolta mikähän Aalto University, kun se nyt oli
Helsingin yliopistosta, jotta siellä oltiin kehittelemässä jotain tällaista droneen liitettävää hyperspektrikameraa vai mikähän lie olikaan. Ja se projekti on varmaan mennyt puihin, mä epäilen, kun sieltä ei ole kuulunut mitään. Meikällä oli tarkoitus olla ns. Koehenkilö sille, mutta ei ole kuulunut, ei ole näkynyt. Olisi kätevä, kun löytyisi semmoinen apuväline tähän, joka saisi niinku oikeasti mekaanisesti näitä niinku kitkettyä. Saisi yhden kalliin aineen sieltä ruiskusta sitten pois. Ja tosiaan vähemmän ottaa päähän sitten pellolla. Etenkin jos siinä on vielä semmoinen ominaisuus, että sillä saa jotenkin ammuttua ennäs laaserilla tai semmoisella, että saa tehtyä ne hukkakaurat niin kuin itämättömiksi, niin sehän se olisi se juju, että näistä saisi se itävyyden pois. Ja se on yksi juju, mikä siinä niin kuin aineessakin on, että vaikka niitä niin kuin sitten löytyisi, kun on ruiskutettu, niin joo muuten. Niin siinä on tosiaan sekin, että niistä menee se itämättömyys, tai niin itävyys, ei kun mitenkään, itävyys, niin se kuuluu sanoa. Suomen kieli, vaikea ja sellainen, se siitä, hoplan. Jaa, lisää vaan, ja jätessäkin taas menee kauemmas ja kauemmas, tänne menee enemmän ja enemmän. Joo, mä veikkaan, että mä en saa näitä nyt sitten tänäänkään valmiiksi. Ei voi mitään. Mä oon täällä siihen asti, kun mua niin sanotusti huvittaa. Mua ei kyllä oikein huvittaa. Koska näitä on siis yksinkertaisesti niin paljon, että mä en vaan saa näitä täältä. Yksin ainakaan tänään. No, tänne ei ole muitakaan nyt tulossa. Kirvoja on muuten ollut nyt yllättävän paljon myös. Noissa ohrassakin ja kaurassa, vaikka ne ei niihin niin paljon tuhoa tee kuin esimerkiksi rypsit sun muut. Mutta niitä on todennut, että niitä on tosi paljon, kun tarkkailee lippulehtiäkin niin munii siellä vaikka kuinka paljon mitä nyt touhaakaan siellä. Niin nyt aivan niin kuin niitä olisi ollut tässä paljon enemmän, mutta yhtäkkiä mä en näe niitä paljon mitään. Mutta joo, mä tiedän, mä oon kiittää ja kuihtaa tämän videon osalta. Mulla tähän nyt on oikein enää enempää päläpäsettävää. Sen mä vaan sanoin, että jos farming simulaattori kiinnostaa, niin Muvex pelaa pelikanavalle on tulossa. Ja varmaan ehkä tullutkin jo julki ennen kuin tämä julkaistaan, niin yksi video lisää. Ja lisää tulossa tuossa sitten etenkin, kun mä saan vielä webcaminkin, oikein webcaminkamiin, ettei normikameraa, mitä mä oon käyttänyt, niin sitä on tulossa lisää. Et sinne tilausta ja ilmoitukset päälle siitä soittokellosta sitten, jos ei oo ole, ja sitä voi koittaa painaa pois päältä ja takaisin, niin sitten siitä saa valita, että vähän niin kuin, että kuinka paljon niitä ilmoituksia haluaa, että haluaako niin kuin joka videosta vai aina niin kuin nousevasta videosta. Siinä on jotain semmoista vaihtoehtoa. Joo, ei nyt kun katsoo vähän tästä kauemmin, niin näitä tästä löytyy lisää. Mä en ole nyt sitten toista puolta tästä katsonut. Juu, saanko mä nyt loppupeleissä edes kierrettyä tätä ulkorinkiä tässä, kun vielä seuraavallakin sitten jäljellä tai kahdellakin seuraavalla ainakin. Aika paljon. Tähän on kyllä siis niin kuin tuosta niin kuin ennen ruopattu ojaa. Se taisi olla se sana. No anyway, siitä on siitä. Joo. Niin siitä on tullut näitä hukkakauraja varmasti sieltä levinnyt ja varmaan jostain muualtakin. Niin anyways, mitsi kiittää ja kuittaa tosiaan tämän videon osalta meidän se unohtuu, että lopettaminen. Me nähdään ensi videossa, missä voi ikinä nähdäkään, voi missä ikinä nähdäänkään. Meitsi kiittää kuitenkaan. Moikka moi, moi, moi. Piu, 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 piu.